Maailman menoa on katseltava vähän laajemmasta näkökulmasta. Minäkään. Moottori, moottori! Pakka enemmän kaasua päälle! Tältä soittaa sen talon rantaan, kun sielu jäätyy. Pohjoisten erämaiden luonto on siirtymässä pitkästä syksystä jäätävän talven horrokseen. Nytkin on varmaan pakkasasteita, joten voitte hyvin ymmärtää, että miehiä hytisyttää ankaravilu. Toinen on esimies, agronoomi, ja melkoinen pamppu maataloushallinnossa onkin. Toinen arvoasteikossa monta porrasta alempana harjoittelija, ja tietysti paljon nuorempi. Ja kyllä se katkoi. Korvani erotti sivuäänen. Kuivaatte moottorin kunnolla tulla sisällä, niin päästään aamulla jatkamaan taas matkaa kirkonkylään. Pitäkää kiirettä. Lisäksi tämä nuori mies on olosuhteiden oikuttelusta johtuen perin väsynyt. Sivuääni. Katkoi. Kyllä se katkoi. Emäntä hukannut jotakin? Ei ole. Johan tuo on koitettu moneen kertaan. Kokeiltu niin? Nuori mies, onko repussa tulppa-avainta? Ei ole, kuiva. Ei ole. Ei. Mitä? Eikö sitä ole? Mitä? Siinä on, ottakaa. Niin mitä? Kyllä se on, nurkassa. Kiitos. Hä? Mitä nyt tehdään? Täytyy ottaa tulppa avaimella tulpat irti ja tarkistaa, etteivät ne ole nokentuneet. Onko sitä tulppa-avainta vai ei? Hä? Sytytys on myöhäisellä. Sytytys? Niin. On tulppaa vain, on repussa sivutaskussa. Sano nyt. Herra agronomi, se kun ei ole kuiva. Kyllä se kuiva on. Minä tarkistin. Kuivasin nurkassa. Ei! Kun tuo vieraskamarin lattia on tänä aamuna maalattu. Mitenkähän se olisi kai herra agronomillekin sijattava pirtin lattia? Hyvä on, että on mukana. No, kaikki mokomi. Mikäpä siinä? Aivan samahan se on nukkua tässä lattialla. Kun pirtti kerran on lämmin.
sitä nukuttu paljon kalseimmissakin olosuhteissa. Vai mitä, nuori mies? Ei olla nukuttu. Eilisen teeren poikia, herra agronomi. Huomenna minä kyllä. Niin. Heti huomisaamuna tarkistatte moottorin. Sivuaine siinä oli. Minä olen niin hyvä uninen mies, ettei karhukaan talviunilla sen sikeämmin nuku. On ihan pitkä päivä tänään. No, 5 aamulla tämä emännäkin on navettaa mentävä niin, että kyllähän tässä vielä nukkua ehtii. Kai siihen kelloon sopii luottaa. Minä en ottanut vanhaa kultakelloani mukaan. Se liian kallis kapine. Näihin selkosiin hukattuiksi. Herrat on hyvät. Tämän kelon mukaan se täällä aurinkokin nousee. Meitä makeita unia vaan herroille. Sikeitä unia. Samaa toivon minäkin. Hyvä Jumala, taasko se alkaa? Se vanha sepeli mylly. Niin. En äsken raatsinut kertoa teille, kun kaikki oikeastaan alkoi niin mukavasti. Mutta minä aavistin. 2 yötä on tämä nuorukainen valvonut esimiehensä kuorsauksen jyrinässä. Ja tuvassa käydään jälleen katkeraa, näkymätöntä henkien kamppailua, jossa nuorukaisemme pelkään pahoin on tuomittu häviämään. Mitä voisit tehdä? Joku pala liikkuu ihan selvästi edestakaisin keuhkoissa. Ihan keuhkojen pohjasta se lähtee ulos hengityksen mukana. Etenee aina kurkun päähän asti. Mutta palaa sisään hengityksen mukana takaisin. Niin se on. On niin joutavaa kirnuomista, korinaa. Mutta ei mitään valmiimpaa. Tarkoituksettoman ahtaalta tuntuu tuo henkireikä. Siellä ahtaudessa ilma pihahtelee, huokuu, piipittelee, viheltelee. Nenässä joku surumielinen pikkulintu visertelee. Ja suussa. Siellä asustaa kai alakuloinen pillipiipari. Joskus tuntuu, että nyt se vihdoinkin tukehtuu. Mutta silloin joku este antaa periksi ja taas sama autuas röhinä. Jos sen saisi käännettyä tuosta selin makuulta, niin. Ei. Saisi olla ristikangit ja muut vipuvarret ennen kuin se poika tuosta liikahtaisi. Sitä paitsi, esimiehen ja sinun välillä on sellainen juhlallinen arvoero, ettei sitä noin vain uskalla mennä valveille kääntelemään.
sen nyt saan nukuttua, niin miten minä pysyn huomenna hereillä? Nukahda vielä agronomin tarkastuksen aikana koetti, kun ajatin kuin puujumala. Ai herra, mitä minä teen? Läpäkässä terässä. Aika mataa kuin hajamielinen kilpikonna. Sekunti on tunti. Minuutti tuntuu viikolta. Tunti on kokonainen vuosisata, täynnä sotia, ryöstöjä, noita vainoja. Ei sovi paheksua nuoren miehen raakoja mietteitä, sillä hänen tilansa on säälittävä. Kuvittelepa itsesi hänen asemaansa. Eihän korkealle esimiehelle käy sanominen, kuule eläpä kuorsaa. Kun on oikein väsynyt eikä saa nukkua, niin onko sitä enää ajatustensa ja käytöksensä herra? Ole hiljaa, saatana! Hyvä yritys. Mutta nukkumatti ei anna pettää itseään. Se vanha sepelimylly. Nuori mies ajattelee, että kun olisi äänitysvehkeet, niin ottaisi siitä kuunnelman. Nimeksi tulisi vaikka taistelu haavoittuneen ihmissyöjätiikerin kanssa, kirjoittanut Jim Corbett. Huomaamme nuoren miehen hieman liioittelevan, mutta eikö se ole inhimillistä tässä tilanteessa? Puoli kolme. Talon väki herää viideltä. Siis 2,5 tuntia vielä. Voiko mikään olla hirveämpää kuin tämä? Sekunnit panevat toimeen hitausajokilpailut. Ajan pyörä pyörii tyhjää odotuksen niljakkaalla pinnalla. Nuori mies on nyt siinä mielentilassa, jonka vallassa monet veriteot ja pahoinpitelyt maassamme vuosittain tehdään. Hän miettii, voisiko tuo kuorsaus jossain muussa tilanteessa olla vielä pahempi seuralainen. Vielä 2 kuukautta. Oh.
ottaa pyhittää lepopäivä. Lepopäivä. Ovatko jumalatkin minua vastaan? Jumalauta. Neron leimaus. Kautta vesuviuksen ja tonnipunaista laavaa. Hyvä poika. Kyllä se katkoi. Sehän on kuin nimi. Miehen etu ja sukunimi. Kiva nimi. Mutta kynttiläthän sinä tahtoivat reistailla eilen, vai missä lienee vikaan. Mutta viathan saadaan selville kokeilemalla. Sitkeillä kokeilla ja hellittämättömällä työllä. Niin on. Katsotaan kumpi. Erinomaisen sanoi kuvaamaton meteli. Toiveet runsaimmitoin täyttävä, suurenmoinen tehovaikutus! On meriselityksen vuoro. Kovin vaikuttavat toiset uteliailta ja tiedonjanoisilta. Hai, tekin olette jo heränneet. Huomenta. Niin, illan virkkuaamun torkku se tapa talon hävittää. Koska kello jo kävi kuudetta ja kukko vietävä lauleskeli navetassa. Nousin puuhailemaan moottorin kanssa, kun ei unika enää maistanut. Tai oikeastaan minä heräsin jo kerran aikaisemmin ja päähän jysähti huoli siitä, että kun se niin katkoi siellä järvellä eilen. Niin mitenköhän se saadaan aamulla käyntiin? Nimittäin kun herra agronomilla on se tärkeä tarkastuskierros siellä kirkonkylässä heti aamusta. Eikä siitä myöhästyä passaa. Ja kun se niin reistaili eilen siellä selällä tämä penta, niin joutessani rupesin tätä moottoria rassailemaan. Pelkäsi, että kynttilässä se vika on, tai magneetossa. Ja kun vika oli löydetty jo se sivuäänikin, niin kokeeksi päätin nykäistä moottorin käyntiin. Vaikka en uskonutkaan, että se käyntiin lähtisi. Mutta eikös mä oon lähtenytkin ja kauhealla paukkeella. Siihenkö te taisitte herätä, herra agronomia? Kyllä kai talonväkikin... Ei. Ei se mitään. Lypsylään tässäkin. Kyllä se nyt vähän hätkäytti. No hyvä, ettei ihan sydänhalvausta tullut. On muuten pitkä ja pimeä tämä syksyinen yö.
Taivas on sen näköisissä pilvissä, että lunta vielä heittelee päivän päälle. Kyllä se nyt käy. Mutta näyttää yöllä pysähtyneen, kun on pari tuntia tuosta kaappikellosta jäljessä. Olisi pitänyt arvata, ettei näistä rannevehkeistä ole ajan mittaan kuin harmia vaan. Mutta kun pilanpäitten kerran tuli ostetuksi. Kaiken maailman vempeleitä. Vaan luotettava tämä kaappikello. Ei ole pilanpäite ostettu, vaan perintökalu. Oudon uniselta näyttää emäntä, kun hän kiiruhtaa navettaan lypsylle. Ja raskaasti haukottelee isäntä lataillessaan piippuaan pirtin penkillä. Pohtivat siinä kolmeen mieheen eriskummallista seikkaa, että kesällä tuskin aurinko malttaa sydän yöksi laskea ja nyt on kuuden aikaan säkki pimeää. Ihmeellistä on maailman meno. Mitäpä sitten kummempaa. Juotuaan aamukahvit miehet lähtivät matkaan. Hämärän kylmän tuulisen selän yli kohti toista kirkonkylää. Koneen käyttäjä miettii, että oli hyvä, kun ei tullut asettaneeksi omaa kelloansa edelle. Sillä herra voisi epäillä moista loikkausta, koska oikea aika kuitenkin kirkolle tultaessa paljastuu. Silloin hän vain sanoo. Tulipa liikaa luotetuksi talon kelloon. Mutta kun omakin kello on viime aikoina reistaillut. Niin ei tullut siihen uskotuksi.